Tää Leppävirran viri on muuten hyvä seura. No kyllä se on just tämä niinku valtava jaostojen yhteistyö, että siinä ei ole. Siinä jos urheiluseurassa ajatella, että on vaikka 5-6 eri jaosto. Jokainen jaosto ei toimi niin kuin urheiluseura ison pääseuran sisällä. Vaikka lapsilla on mahdollisuus kokeilla eri jaostojen toiminnassa ja valita sitten myöhemmin se oma lajinsa. Meillä on vanhempainryhmän toiminta, nimittäin se on tosi aktiivista. Meillä ei ole pelkästään joka joukkueessa niin kuin vanhempainryhmän vastaavaa. Mutta meillä on myöskin näille sitten vielä koordinoitu, eli semmoinen päällikkö, joka vetää sitä. Eli me saadaan sitten tehtyä samanlaista toimintaa, samantasoista toimintaa kaikissa joukkueissa. Koska vanhemmathan on kuitenkin niin tärkeitä junioriurheilussa. Ilman niitä tämä homma ei toimi. Meidän valmentajat valmentaa, tämä vanhempainryhmä koordinoidusti hoitaa sitten kuljetukset, kaikki raha-asiat joukkueessa ja tällä tavalla. Ja totta kai me sidotaan myös vanhempia mukaan. Täällä virissä on tosi kiva tämä tekijäporukka, että näiden kanssa on niin kuin aika helppo toimia. Minusta tuntuu, että se liikuttaa kyllä koko kuntaa tällä alueella, että kun siinä on niin monta lajia tässä yleisseurassa mukana, että se on sen seuran vahvuus ja sitten se tekijäporukka siellä taustalla on innostavaa. Ja kun katsoo niitä urheilijoita, niin moni on sitten jo monessakin lajissa mukana, mikä on tosi hienoa, että lapsi harrastaa sitten monenlaista liikuntaa. Vuosi 2011 on ollut ihan mieletön urheiluvuosi. Tuu säkin meidän kanssa juhlimaan Hartwall Areenalle 16. tammikuuta.